mä näytän mun kaikki petsit, mutta eka tulee nämä uudet ja sitten tulee vanhat, joilla ei ole pari. Tommonen poro, mammusti, lisko, oho, leijona, kuola, jotenkin tiikeri, haisumäätä, olisiko kettu tai joku jenyhkoira makkastan. Mutta mä oon koittanut kyllä pestä sen. Sitten perhonen, hieno, hiiri, panda kautta karhu. Olisiko tää, en mä tiedä, pesukarhu. Sitten lammas, pieni reikä, tämmönen hieno poro. Siinä oli nämä uusimmat petsit, mun kaikki uusimmat petsit siis. Eli siis tää uusi lautu. Sitten tulee vanha laatu, joilla ei ole pari. Niin on tämmönen rapu, karhu kautta panda, lisko, merihevonen, joku tämmönen perhonen tai joku lehmä. Sitten tulee 2 pupuja kautta kanit tai metsäjänikset tai mikä lie. Sitten 2 lintua, pulu ja pöllö. Tää on kyllä muokattu. Meikillä. Kiva. Sitten tulee tämmönen hamsteri, jolla on reikä tossa, rikki ja tossa lukee Ella Sonja. Ela. Aika hyvin kirjoittu. Hiiri. Mä olin silloin eskäryssä. En mä tiedä, päiväkodissa. Joo, päiväkodissa. Koska päiväkodissa oli 1 Ella Sonja. Ja se on mun luokalla nytten. Joo, eli sitten liito-orava. Ja nyt tulee mun kaikki kissat. Paitsi että toi on susi kautta kissa. Susi kautta kissa, koska mä en tiedä mikä tää on. Kuitenkin nyt tulee kissat. Hetkinen. Ja mulla on aika paljon kissoja. Ja koria mulla on vaan 6. Ja kissoja mulla on 8. Vähän niin kuin seisova kissa, mutta ei oo. Tai no on. Tää on seisova kissa, mutta vähän niin kuin sen rotuu. Tämmönen kissa. Sitten mulla on tommonen kissa. Sama rotu. Sitten mulla on nää 2 kissaa. Sama rotu, mutta tää on semmonen, että sillä liikkuu. Taisi muuten ihan samanlainen kuin tää, mutta ei oo koska täällä. Tää on tämmönen hieno liikkuva petsi, jolla on toi hieno tassu. Se on magneetti. Joo, tämmönen söpökissa. Ja näytän, jos on magneetti, mutta mulla on vaan 3 petsiä, joilla on magneetti. Eli tää ja tää. Sitten on yhdellä koiralla magneetti. Hehe. Nyt 2 seisoo kissaa. Tän mä sain tänään. Tän kuukausi sitten, 2 kuukautta, en mä tiedä. Kuitenkin noilla mulla reijät. Hienot reijät. No okei, te näette. Sitten kissat. Anteeksi, koirat. Joo. Haskit eka. Mulla on 3 haski. Pikku pentuhaski ja sitten iso haski. Tuolla on siis se magneetti. Siinä on 3 haskia. Mäyrys ja mäyrys. Sain tänään kauan sitten. Ja tää on koettu pestä ja kyllä tää vielä menee sampoonilla. Tällä, no jollakin sampoonilla. Ja eli kiitos kun katsoitte tästä videosta. Moikka!